Mitä voit tehdä seuraavaksi? Aloita valmistamalla sellainen prosessi, että saat mahdollisimman monta henkilöä mukaan työhön. Tällä valmisteluhetkellä on strategiatyössä suuri merkitys. Saat luotua innostuksen ja varmistat sillä jo osan toteutusta. Tyhjennet tälle prosessille aikaa kalentereista. Yhteinen työ alkaa haastamalla nykyajattelua, rakentamalla strategiasivu, purpose, fokusalueet ja tavoitteet. Purpose on, miksi olemme olemassa asiakkaan silmin. Sen pitää näyttää, missä olemme erilaisia, eli keskeisen kilpailuetumme. Päätä, mitkä ovat tärkeimmät fokusalueet kasvun kannalta. Tee rankkojakin valintoja, haasta niitä. Voit tehdä tämän itseksesi tai pyytää meiltä apua. Ehdotan, että pidetään sitoumuksetta tunnin sparrauskokous. Haastetaan yhdessä nykyajattelua. Se voi olla alku konkreettiselle uudelle menestyksekkäälle strategialle. Soita minulle tai varaa sinulle sopiva aika mailin kalenterilinkistä. Nähdään netissä tai aidosti kasvotusten.